Hyvä, ja mä kytkin tän. Kytki hävis. Joo, Husse, tyyppi vika. Mä ajoin viime, kun on ihan pitkä. Kunnon siirtymä taas. Jäädytellä, mutta jäädytellä ton kytkin, mun hävii kytkin kuumana. Sitten kun jäädyttelee moottori, niin tulee kytkin takas. Pieni murhe. Sivusta tapas ohi. Nyt se vähän pitää taas. Tosi kiva kytki, kun välillä on ja välillä ei. Tuo oikein toi. Oikealla. Täällä on siinä osoitus.
Se jarruttaa moottori, mä hävii kytkin aina, kun kone kuumenee. Tää tulee, jos haluaa. Joo, kytkin jäähtyy, niin ottaa tai irrottaa.